Moikka kaikille. Me ajateltiin tehdä tämmönen podcast-tyyppinen video, missä me jutellaan siis Discordin kautta juttuja. Ja toivottavasti siitä tulee jotain kivaa. Ei vielä tiedä itsekään ihan kunnolla mitä siitä tulee, mutta meillä on muutamia kysymyksiä, mitä me ollaan keksitty, että me esitetään toiselle ja sit muuten vaan kaikkea höpöttelyä myös. Jep. Eli moi kaikille myös täältä päästä. Ja katsotaan mitä tästä tulee. Ja pieni disclaimeri nyt tän alkuun katsojille. Sami tietää tän jo, mutta mulla on niin kun kamera täällä. Ja sitten Samia mä katon niin kun enemmän täällä sivussa, niin jos näyttää, että mä en katso teitä katsojia yhtään, niin mä niin kun juttelen Samin kanssa tässä. Niin johtuu siitä. Joo. Mäkin varmaan, mullakin on siis ruutu tossa. Et niinku vieressä todennäköisesti katon enemmän just niinku suhun päin. Jep. Mut joo. Katsotaan. Ihan ekaksi. Niin, haluuks kertoa, että kuka sä oot ja mitä sä teet? Joo. Jos tää nyt on ajatuksella sellaisille, jotka ei oo kattonut mun videoita koskaan, niin mulla on tosiaan ASMR-kanava itsellänikin täällä YouTubessa, jonka nimi on Milla Pupu. Ja mun nimi on siis Milla. Ja mä oon nyt tehnyt ASMR-videoita alkuvuodesta 2022 asti. Et mun eka video oli ehkä helmikuussa 2022. Ja aika monet itse asiassa varmaan, mä luulen, että seuraa sekä niin kuin meitä molempia. Tai että luulisin, että monet tietää meidät molemmat, mutta... Jep, se on hyvin paljon mahdollista. Jep. Mut jos nyt oli joillekin eka kerta, kun näkee mut, niin mun nimi on siis Milla. Ja mulla on myös ASMR-kanava. Joo. Ja sitten koska tää varmaan tulee myös sun kanavalle, niin mä esittelen sitten. Joo, esittäydyn. Mun nimi on Sami ja mulla on Sami ASMR-niminen kanava YouTubessa. Ja mä teen myös paljon kaikkia muita video kautta mediajuttuja ja opiskelen media-alaa, mutta tää on tämmönen yksi mun projekti, mitä mä oon tykännyt tehdä nytten 1,5 vuotta. Viime vuoden alussa mä aloitin. Musta tuntuu, että me lähdettiin aloittaa aika samaan aikaan loppujen lopuksi. Jep, aika samoihin aikoihin joo. Mä en oo ihan varma, että näinkö mä ihan sun ensimmäistä videoa ihan heti. Joo. Mutta mä näin kyllä sun kanavan aika alussa jo. Joo. Se on aina kiva, kun mä aika harvoin laitan YouTuben hakuun itse, vaan että ASMR Suomi. Joo. Mut sitten siihen etusivulle saattaa tulla, niin sit jos mä näen jonkun uuden suomalaisen tekijän, niin mä usein kyllä niin kun yritän mennä kattoo ja tilaamaan, niin sit supporttaa, jos näkee jonkun uuden. Joo. Sillä se on kyllä aina kiva sillä jos on uusia, niin käydä just tsekkaa minkälaisia tyyppejä on aloittanut. Jep, niin mulla on sellainen olo, että mä näin sun kanavan ainakin tätä kautta. Tuli vaan tästä mieleen, että ASMR-yhteisö on kyllä jotenkin sillä tosi kiva, että niinku, tai ainakaan mulle ei hirveästi ole tullut semmoista niinku negatiivista kommenttia tai semmoista niinku turhaa tavallaan jotain kiukuttelua tai semmoista, mitä sit taas ehkä näkee tosi monilla muilla sisällöntuottajilla, mikä on niinku tosi harmillista. Mut mä en tiedä, onko sit naisilla herkästi tilanne toinen vai miten se niinku yleensä menee. Mä oon saanut muutamia kyllä niinku ASMR-videoihin silleen, mä jollain omalla videolla puhuinkin tästä, niin muutamia kyllä ikäviä kommentteja, mutta mä myös osaan poistaa ne heti. Joo. Et mä niinku en edes vaivaudu vastaamaan ja mä yleensä blokkaan sen kommentoijan myös niin kun, se on niinku
melkein 2 vuoteen videoiden tekemistä, niin aika vähän verrattuna. Ja eikö sulla ollut yli 100 videoa kuitenkin niin kuin jo reilusti? Siis mä oon yrittänyt tehdä kerran viikossa, niin joo. Ja mun on kyllä ollut tarkoitus, että kun osa videoista on sellaisia, mistä mä en itse tykkää niin paljon, niin mun on ollut tarkoitus, että mä siivoan vähän, että sit jää vaan sellaisia niistä vanhemmista sellaisia, mistä mä oikeasti tykkään. Okei. Mutta katsotaan. No mä ehkä itse olisin varovainen sen kanssa, koska siellä saattaa olla jotain jonkun lemppari video, jota se katsoo. Mä en ehkä itse tekisi sitä, koska vaikka muakin nolottaa jotkut mun vanhemmat videot, niin sit kuitenkin se niinku on kuitenkin se menneisyys tai silleen niinku, mutta siis toki tekee just niinku ite tuntuu hyvältä. Onko sulla muuten joiltain muilta tekijöiltä tai ajalta, vaikka ennen kuin sä oot tehnyt ASMR-videoita, niin onko sulla ollut just sellaisia lempparivideoita, mitä sä katsot monta kertaa? No siis joo, on tosi paljonkin ollut. Ja sit jos mä löydän tosi hyvän, niin kyllä mä sit saatan katsoa sen oikeesti valettelematta varmaan. No en edes tiedä varmaan. Ei edes halua laskea kuin niin monta. Niin, en mä ehkä ikinä edes miettinyt sillä, että kuinka monta kertaa joku tosi hyvä tulee katsottua. Joo. Varmaan voi olla 50 kertaa, koska se niinku jatkuu helposti niinku monta vuotta. Et välillä palaa sen videon pariin. Jep. Mulla oli just tällainen yksi semmonen kuin Frivolous Fox. Mä en tiedätkö sen? Se on kai australialainen tekijä. Okei, Se on tehnyt ihan sikapitkään. Niin mulla oli yksi sen video jostain syystä tollanen. Ja mä katoin sen siis varmaan vuoden ajan joka ilta. Okei. Mä en jotenkin osannut nukahtaa mihinkään muuhun kuin yhteen videoon. No mut se on kyllä ihan ymmärrettävää. Sit kun mä oon niinku semmonen, että mä tosi monesti tykkään kokeilla jotain uutta mun videoilla. Sitten kun se on tavallaan mulle uutta, niin sit mä oon silleen, että jes, tätä varmaan katsotaan, että on siisti uusi juttu. Mut sit mä oon niinku tajunnut sen, että monestihan ihmiset, jos ne menee nukkumaan, tai jos mä menen nukkumaan, niin mä saatan... Ei halua mitään uutta. Niin, että mä niinku haluan turvautua just semmoseen, minkä mä tiedän, että se niinku rentouttaa varmasti. Joo. Ja se toimii. Mut sitten on kuitenkin sen verran uutta, että sä jaksat kuunnella sitä. Niin, Tai sekin. ehkä joillakin on silleenkin, että jos vaikka joku ihan perushöpöttelyvideo, niin mulla enemmän se tavallaan, että tietää, että se on hyvä, niin on enemmän siitä, että katsoo jonkun tietyn tekijän videoa. Mut sit ehkä samoja kuulumisia, jos on ihan vaan kuulumiset ja tällainen höpöttely, niin niitä ei ehkä jaksa kuunnella montaa kertaa putkeen. Niin, no se on kyllä joo totta myös. Tää on kyllä. Ehkä katsojat voi kommentoida. Niin. Koska tää varmasti jakaa niinku ihmisiä ihan sikana. Jep, ois kyllä kiva kuulla sillä, että miten porukalla yleensä menee. Tai siis sehän nyt vaihtelee varmasti ja tällään, mutta... Jep. Ja että uskallanko mä nyt poistaa mitään muun noin videoita. Niin. Onko sulla joitain videoita, jos on käynyt toisinpäin toi, että sä oot ollut silleen, että miksi tää on suosittu? En mä oikeastaan tiedä. Ei ehkä. Tai sillä, että kun mä oon tosi analyyttinen tyyppi sillä, että mä aina tykkään sit niinku yrittää löytää, että miksi se oli suosittu. Niin kyllä mä sieltä niinku löydän sen sit niinku jotenkin osaan niinku jotenkin järkeillä, että miksi siitä ehkä tuli Joo. suosittu. Mut siis onhan se niinku silleen yllättänyt, että esimerkiksi siellä mun ekan lääkärivideolla, kun sitä oot katsottu melkein 50 000 kertaa. Oikeesti 50 000? Joo. Oi, sika hyvä. Että on se niinku yllättänyt sillä, että kuinka paljon sitä on katsottu. Joo, roleplayt on kyllä niin kuin
pakko sanoa, että ne on niinku kaikista haastavimpia videoita, että kun tavallaan sä joudut mennä kokonaan niinku toiseen hahmoon, että sä et oo niinku oma itsesi. Ja sit monesti myös puhuu asioista, mistä sä et tajuu mitään oikeastaan. Just joku lääkäri, niin jos sä et oo lääkäri, niin todennäköisesti sä et osaa niitä asioita. Niin sitten se on niinku sen takia työlästä. Joo. Ja silleen, siis tavallaan ne on välillä ihan hauskoja, esimerkiksi se Saikkunen video. Sitä oli hauska tehdä, koska mä vaan hölmöilin niinku ihan kaikkea. En mä niinku sitä tehdessä mä en kyllä stressannut mitään. Joo. Ja sit kun se on selkeästi satiiria, niin tietää, että kukaan ei varmasti ota tätä niin kuin minä oikeana lääketieteellisenä neuvona. Jep. Kyllä. Joo, mulla on kyllä, ei oo mun omia niinku suosikkivideoita katsoa, niin sitten mulla on erityisen vaikeata. Mä oon ihan muutaman tehnyt, mutta koska mä en katso niitä ite, niin mä en oikein tiedä, että miten ne, niinku, mikä niissä on se juttu. Niin sit mun on tosi vaikea silleen miettiä, että mikä tästä tekee hyvän. Ja mä ainakin 2 kertaa on käynyt niin, että mä oon ajatellut, että mä teen nyt niinku roleplayta ja sitten mä kuvaan ja sit siitä videosta tulee sellainen, että mä niinku en oikeesti pysty julkaisemaan sitä, kun mä oon silleen, että tää oli nyt ihan farssi. Ja sit kuvaa jonkun perusvarman sen tilalle, että saa julkaistua jotain. Niin aivan. No mut siis. Ainakin mä oon kokeillut. Joo. No siis pystyn kyllä samaistua tohon, että munkin on tietyllä tavalla hankala katsoa niinku mun omia roleplay-juttuja. Joo. Ei oo hyvä näyttelijä ja sit niinku jotenkin kun sä oot niinku ite siinä, niin se tuntuu kringeltä. Mut sitten kun tosi monesti kun se katsotaan ASMR:ää, niin niinku noita roleplay-videoita, niin en mä oo kovin kriittinen, että miten se ihminen osaa näytellä. Kyllä mä rohkaisen, että vaikka se hävettää tai jotain, niin se on todennäköisesti ihan turhaa. Mutta Ja kyllä tollasesta niinku noloudestakin sit niinku jossain vaiheessa tajuaa olevansa niinku tarpeeksi nolo, että siitä on turhaa enää edes yrittää päästä yli. okei, joo. No mut siis ymmärrän hyvin kyllä. Välillä just tää mietityttää, että just jos joku niin kun, kenet tietäisi ihan eri yhteydestä kuin ASMR:stä, ja jos vaikka olisi joku henkilö, joka on joskus sanonut silleen, että ASMR on sikautaa ja tälleen, niin sitten näkisi niinku mun kanavan, niin että pystyisikö siinäkin tilanteessa olla vaan silleen, joo, mulla on tällainen kanava ja ihmiset ihan tykkääkin tästä, että tavallaan, että missä kohtaa sit niinku tällaisissa asioissa tulee se, että alkaakin nolottaa. Niin. Ei oo vielä käynyt. Joo. Miten sulla olikaan, sä oot ehkä jossain videoissa sanonut siitä, mutta niinku tietääkö sulla tutut niinku sun kanavista? Tietää joo. Mun niinku perhe tietää, mun aika iso osa kavereista tietää, ja sit ne, jotka ei tiedä, niin se ei itse asiassa johdu siitä, että mä en olisi halunnut kertoa, vaan siitä, että ei vaan niinku tullut puheeksi. Ja sitten välillä kun miettinyt, että ai niin, et en mä oo tollekaan sanonut. Ja näin, mutta sitten välillä niinku kun näkee jotain kaveria vaikka pitkästä aikaa, niin on niin paljon muuta kerrottavaa, tiedätkö, että ei vaan tuu niinku puheeksi. Että se on enemmän silleen, että ei oo tarkoituksella jättänyt kertomatta. Aivan. Mutta ei niinku työkaverit ei tiedä. Joo. Ja eikä ihan hyvä niin. Joo. No siis mulla tietää kans aika moni kaveri. Ja sitten mä yritin pitää sitä aluksi vähän piilossa. Joo. Ja sitten kun siis sillä onhan se pakko myöntää, että se on niinku erikoinen konsepti ja jos sä et tunne ASMR:ää tai et muuten vaan tykkää tosta, niin onhan se jännää.
sillä mä tykkään jotenkin ajatella, että ei niinku mitään tarvitsisi niinku hävetä tai arvostella. Sillä että nää on vaan niinku ihmisten tavallaan jotenkin ehkä tuntuu, että pikkuhiljaa muodostuneita tai keksittyjä juttuja, että mitkä on noloa tai tälleen. Niinpä, todellakin. Mä itse yritän siis elää sellaisen elämän ajan mukaan, että se on niinku noloa vaan, jos sä nolostut. Mutta se ei aina ihan onnistu itsekään noudattaa tätä. Mut välillä se toimii. Että just joku niinkun, jos on joku ihminen vaikka, jonka sä ajattelet, että vitsi noloa niinku nähdä se jossain, en mä tiedä, ja niinku vaihtaa jotain kuulumisia, tai jos se ei oo niinku niin hyvä tuttuja. Sä ajattelet, että se on noloa. Mutta sit jos sä päätät vaan, että en mä nyt nolostu tästä, niin sit usein se menee ihan hyvin. Joo. Mut mulla on myös vähän sillä, että mä nolostun ja häpeilen sit niinku tosi helposti ehkä sen takia, että mikä mun menneisyys on ja semmonen, että se vaikuttaa niinku muuhun, mitä menneisyydessä on tapahtunut tai tällä joskus lapsena tai jotain. Onko se niinku silleen, että ajattelee jotenkin, että ihmiset tuomitsee joidenkin asioiden takia? No varmaan niinku joo, tai sit, että siellä on ollut jotain kiusaamista tai jotain tämmöstä, niinku mikä vielä vaikuttaa tai sitten, että mut kiusaaminen ei oo ikinä niinku kiusatun vika. ei tietenkään, mut siis siis kun tavallaan, että sieltä on jäänyt semmonen tietyn asteinen joku, no en mä tiedä voiko sitä sanoa traumaksi, mutta tämmöiseksi sillä, että vaikka et sä tiedosta, että se johtuu siitä, niin sitten niinku kuitenkin sun aivot edelleen reagoi asioihin tietyllä tapaa tai tälleen. Joo, jos on joku samanlainen tilanne. Ja sit niin. Niin, mut se on. Ihminen on monimutkainen. Jep. Et kaikki vaikuttaa kaikkeen. Niin sit se just voi vaikuttaa siihen, että mä herkemmin ajattelen, mitä ihmiset ajattelee siitä, mitä mä teen ja miten mä oon ja tälleen. Se vähän niinku pätee sit tähänkin. Mut sit toisaalta näissä sitten kyllä auttaa se, että meillä kaikilla on nää jutut. Et just jotenkin niinku se ihminen, jota ite jo niinku katsoo silleen, että vitsi toi on itse varma, niin on silläkin joku juttu, joka sitä jännittää ja nolottaa. Niin, ja siis tosi monesti se meneekin niin, että jos joku näyttäytyy jotenkin itsevarmana tai äänekkäänä tai jotain, sillä no siis ihmiset nyt tulkitsee eri tavoin, että mikä vaikuttaa itsevarmalta ja näin, mutta monesti ihmiset tulkitsee itsevarmana semmoisen, joka on jotenkin paljon esillä tai jotain, tai kova ääninen, mutta se saattaakin oikeasti olla sitä, että se ei ole itsevarma ja se vaan niinku piilottaa sitä niinku sillä kova äänisyydellä tai semmosella. Ja sit tavallaan jos on niinku vaikka hiljaisempi persoona normaalisti, niin silloin enemmän itsevarmuus saattaakin sit, just että jos niinku tekis mieli esittää jotain roolia peittääkseen sitä, mut sitten senkin hyväksyminen, että mä oon tällainen persoona ja sit menee just sellaisena persoonana eri tilanteisiin, että just jos on se hiljaisempi ja sit vaan on silleen, että se on ihan ok, että mä oon enemmän sivussa, niin sit se taas voi olla sitä oikeata itsevarmuuden näyttämistä. Jep, kyllä. Joo. Toi on ollut semmoista, mikä on ollut mielenkiintoista tajuta sillä, että kun mä oon käynyt terapiassa, kävin aika pitkään ja sit niinku muutenkin opiskelin silleen noita juttuja. Joo. Sen mieltä, niin sit niinku on alkanut tajua kaikki juttuja, että oivaltaa pikkuhiljaa, niin se on ollut tosi mielenkiintoista. Joo. Mä harkitsin silloin mä luin lukiossa psykaa ja ihan tykkäsin siitä, niin mulla oli yhtenä vaihtoehtona kyllä niinku psykalle hakeminen niinku opiskelemaan, mutta sitten nyt mä oon niinku unohtanut jo tosi paljon kaikkia niitäkin juttuja, mitä käytiin lukiossa ja jotka ei oo edes mitenkään maailmaa mullistavia tavallaan niinku mitenkään superhaastavaa psykaa. Joo. Niin. Sitten tuntuu, että aina kun lähtee näitä miettiä ja just lukee jotain psykaan liittyvää, niin on silleen, että ai niin, tämähän oli mielenkiintoista. Ai niin, mä tykkäsin tästä. Joo, se on kyllä mielenkiintoista ja tosi hyödyllistä.
kysymys, jos mä saan jo kysyä. Saa kysyä, joo. Tuli mieleen siis, mä mietin etukäteenkin, että mä kysyisin tän sulta, mutta erityisesti tossa kun vähän sivuttiin sitä, että jos joku menee pieleen tässä kuvaamisessa, niin onko sulla paljon sellaisia projekteja, jotka on sitten lentänyt roskakoriin vai yrität sä jotenkin aina saada julkaistua se, mitä sä oot ajatellut, että sä julkaiset? Mulla ei ehkä yhtäkään video ole mennyt roskakoriin. Eikä. Hyvä. Mä luulisin. Nyt pitää kyllä. Ei kun itse asiassa yhtä mä en oo julkaissut. Mut mä en muista mikä siinä oli syynä. Se oli semmonen varmaan se ei vaan niinku. Ehkä sit jotenkin se toteutus toiminut hyvin, että se oli silleen, että että niin kuin katsoja olisi mun muistikirja, että mä niinku kirjoitan tähän ruutuun tälleen. Aika hauska idea. Ja sitten että siinä on niinku jotain suuääniä ja semmosia. Mutta se on vissiin jäänyt julkaisematta. Toi on just sellainen, mistä mä just kuvittelen, että on helposti vähän outo olo, kun sitä niin kun kuvaa, että sit yrittää niin kun tavallaan sun pitää huomioida se kamera koko ajan. Ja musta tuntuu, että mulla on vähän jähmeä, niin kun, jos yrittää samaan aikaan katsoa, että varmasti kun just vaikka kirjoittaa silleen näyttää tälleen, niin että varmasti niin kun, liikuttaa kättä oikeassa kohdassa. Mut sit samaan aikaan pitäisi yrittää katsoa, niin kun, pitää katsekontakti. Niin, jep. Tai ainakin missä tollanen helposti mulla kaatuisi. Joo. Mut ei se loppujen lopuksi oo edes niin ehkä tarkkaa, että vaikka se menisi ylikin siitä kuvasta, niin ei se niinku katsojalle Jep. esimerkiksi. Mut siis joo. Jep. Joo, vähän yllättävä vastaus, koska tai mulle personally yllättävä, koska mulla on varmaan 20 videoa, jota mä en oo julkaissut. Ai jaa. Mä en ollut tyytyväinen niin. Ja erityisesti harmittaa yksi Sims-video, jota mä oikeasti editoin pitkään ja rakkaudella, mut sitten se sitten ei vaan millään tullut hyvä. Mut siis millä tavalla hyvä? Siinä oli vähän kaikki pielessä. Mulla oli ollut, kun mä niin kun halusin, että siinä on niinku se mun tietokoneen näyttö ja sit silleen mä näin myös siinä. Yhden videon mä tein silleen ja siitä tuli ihan ok. Mut sit niin kun mä en millään saanut synkkaamaan sitä, että mulla niinku se pelinäyttö siinä ja sit mun kuva niin jotenkin mä siis niin kun kokeilin uutta editointisovellusta silloin, niin sit mulla meni koko ajan mössöksi joko se mun oma kameran kuva tai sit se näytön kuva. Okay. Ja sit kun se oli siinä uudessa sovelluksessa, mä en muista enää mikä sen nimi oli, koska en oo käyttänyt sen jälkeen, niin sit se oli jo siinä ja sitä ei saanut niinku keskeneräisenä projektina siirrettyä mihinkään muuhun editointisoftaan. Niin sitten mä en niinku millään saanut sit kuvasta hyvää laatua. Silleen, että molemmat kuvat ois ollut. Eli onko sulla niinku useimmiten ongelma se, että niinku joku ei teknisesti onnistu niinku vaikka tolleen tai... Ei, sit välillä on just, mulla on muutama just roleplay-video, mitä mä oon yrittänyt kuvaa ja ne on vaan ollut niin awkward, että mä en oo sit halunnut julkaista niitä. Joo. Ja sitten joskus on ollut sellainen, että kuulee, että okei, että meillä on niinku naapurissa ainakin 2 lasta, mun tekis mieli sanoa, että niitä on ehkä 3 niinku alle kouluikäistä. Vaikuttaa sieltä kuin olisi 10. Mutta mä oon joskus alkanut kuvaa, kun mä oon ollut silleen, että ei noi äänet on niin pahat, mitä tuolta kuuluu. Ja sit kun mä oon alkanut editoin, niin mä oon silleen, että no oli ne sittenkin pahat. Ja sit välillä jotenkin tuntuu, että mä en oo ehkä ollut vaan oikees mielentilassa ja sit tuntuu, että se video on silleen väkinäinen, niin syitä on monia. Itse asiassa siis toi naapurin ääni on semmonen, mikä on välillä saanut mut niinku tosi ärtyneeksi, koska kun välillä on vaikea alkaa niinku saada aikaiseksi alkaa kuvaamaan. Sit sä oot silleen lopultakin, että jes, nyt mä
jaksan. Ja sitten... Ja sitten alkaa kuulua ääni. Niin. Joo, I know the feeling. Ja Onks sulla asut sä niinku kerrostalossa tai tällaisessa, missä on niinku seinä? Joo. Joo, mutta tossa on niinku ihan periaatteessa mä asun niin matalalla. Ja tossa on lasten leikkipiha. Ja sit se voi kestää niinku, sit jos se niinku alkaa se ääni, niin se voi kestää niinku tunninkin. Ja sit sä oot silleen, et ei. Ja no ne kuuluu tosi kovaa ne äänet, täällä on vähän heikot seinät. Sitten on just se, että kun on ajatellut, että kuvaa, niin sitten ei oikein voi tehdä mitään muutakaan kuin venaa, että milloin ne menis pois. Niin, kun sit haluis niinku, kun se on kuitenkin tietynlainen operaatio kuvata. Joo. Ja sitten, et pystyis rentoutua, niin haluis, että on jo niinku kuvannut sen tai silleen. Jep. Onko sulla yleensä silleen, että kun sä alat kuvaa, niin joudut sä just niinku, onko sulla toi mikki vaikka aina esillä vai otat sä sen erikseen esille ja sit alat laittaa vai? No se on vähän vaihdellut, että kun mä kuvaan aika paljon eri huoneissa tai silleen eri paikoissa. Sit joutuu siirtämään. Niin se niinku vaikuttaa, mut sitten välillä mä laitan sen piiloon ihan siitäkin syystä, että mulle tulee enemmän semmonen fiilis, että nyt mä oon niinku vapaa-ajalla ja en tee niin tätä niinku mitään muuta. Ymmärrän. Mutta sit taas välillä mä oon jättänyt sen setupin joksikin aikaa sen takia, että kun siinä on välillä niinku työ saada se just oikein se setupi, niin sitten antaa sen olla siinä. Ja sitten jos ei vaikka kuvaakaan pitkään aikaa, niin sitten on silleen, mä nyt enää jaksais, että toi on tossa. Joo. Mulla on yksi, mikä on yllättävän työlästä aina kun kuvaa, kun no nyt mä oon täällä niinku meidän työhuoneessa, niin tää on tosi tällainen tausta, että tässä ei oo niinku mitään sotkuja melkein koskaan. Mutta jos mä kuvaan, kun mä usein oon siellä meidän makkarissa, niinku missä on se ritiläseinä ja tälleen, jotka on kattonut mun videoita, niin tietää, niin työläintä usein on se, että jos siellä on niinku sänky petaamatta ja jotain mun vaatteita vaikka lattialla tyyliin jäänyt, en mä tiedä, tullut himaa töistä ja heittänyt vaan jotkut niinku työvaatteet lattialle, niin ja sit niinku siellä on vielä peilit siellä meidän niinku tuolla niissä vaatekaapin ovissa. Mä tiedän, että kukaan ei varmaan katso tätä, mutta jos siinä sängyn ja peilin välissä on sotkua, niin ne näkyy siitä peilin kautta. Aivan. Niin mä joudun siivoamaan joka kerta, kun mä kuvaan. Aivan. Niin justiinsa. Pitäis olla joku ihan green screen, niin ei tarvitse siivota, mutta sit toisaalta joutuisi aina laittaa sen. Niin. Ja sitten green screenissä on sekin, että siitä tulee väkisinkin vähän epäluonnollisen näköinen siitä kuvasta. Niin, joo, niin tulee. Mä ite kyllä en oikeastaan ihan hirveästi tykkää katsoa niin green screeniltä tehtyjä videoita, kun siinä näkee kuitenkin sen, niin kun just, että mulla näkyisi tässä nyt koko ajan niin hiusten rajassa se pieni se epätarkkuus. Mä tein muutaman videon green screenillä ja mä totesin, että mä en just tykkää siitä loogista sit niin kuitenkaan, että kun siitä tulee vähän epäluonnollinen ja musta ehkä tuntuu, mä en tiedä onko mä oikeassa, mutta mä ehkä ite arvostan enemmän sitä, että jos se mitä mä katson silloin kun mä rentoudun, niin on enemmän mieluummin luonnollista, että kun semmoista, että siinä on vähän silleen puolivaloilla tehty joku hieno toteutus. Green screen systeemi. Joo, musta tuntuu kans välillä, että niinku liian ammattimaisesti tehty ASMR tuntuu siltä, että se on jotenkin liian totista. Niin, se on kans jo totta. Niin, sit se ei rentouta niin paljon. Joo. Se voi olla kyllä mahdollista kans. Aika harvoin mä katon semmosia kun niitä on muutamia ulkomaalaisia, jotka tekee niinku tosi tip-top kaikki. Joo, niin. se on ainakin se, tiedätkö sen ASMR Zeitgeistin? No, Kirjoitetaan Zeitgeist. No tuttu nimi, mutta ei tule Niin. mieleen. Se tekee ihan tosi silleen, niinku, sillä on ihan superkalliit laitteet.
Joo, että tapahtuiko mitään? Ei tapahtunut. Tylsää. Joo, mutta ymmärrän kyllä, että se on vähän omituinen tapa oli kysyä tota juttua, mutta mä olin vaan silleen, että ihan sama. Haluat sä sanoa niinku videolla vai? Tai silleen? No siis kyllä. No siis periaatteessa tääkin mitä tässä nyt juteltiin, niin voidaan laittaa se video ei mua haittaa. Okei. Joo. Mutta se olisi ollut ihan kunnon sellainen ihan sikakiva, jos olisi tullut jotain ja sitten olisi ihan sikahyvä tarina, että miten tavattiin. Niin. Että tällaisen kautta. Niin mä oon välillä ihan miettinyt silleen, että toivottavasti joku kiva on laittanut viestiä ja toi sitten ihan in love. Niin. Jep. Se olisi ollut kyllä aika hauska tarina. Mut siis joo. Ei tullut mitään yhteydenottoa sitä kautta. Harmi, mutta ainakin on silleen kokeillut. Jep. Niin just silleen, että ei voi sit jäädä harmittaa, ettei niinku yrittänyt tai tälleen, vaan enemmän silleen, että no nyt ei tullut ja Niin. Jep. Mä mietin sitä. voi olla. Sano vaan. Mä mietin sitä aika pitkään sikäli, että viitinkö mä tehdä sitä, koska kuitenkin se mun yhteisöpalsta siellä, niin ei se oo mikään treffinakupalsta, vaan että se on niinku silleen, mut sit mä olin vaan, että no ihan sama, että Mun mielestä se oli ihan ok. Ja just silleen, niin kun, niin, just silleen, että joo, se olisi ollut ihan söpöä, joo, jos olisit avannut sitä kautta. Mut mä ymmärrän silleen tavallaan katsojan näkökulmasta, että voi olla iso kynnys, vaikka vaikuttaisi mielenkiintoiselta tyypiltä, niin iso kynnys, että sit jos niinku tykkää, että katsoo videoita, jotka on rentouttavia ja sitten tapaisikin oikeassa elämässä ja sitten tavallaan ne videot menis pilalle jostain syystä sen takia. joo, Että välillä ite miettinyt vähän sama kuin on niin kuin vaikka jotain meet and greettejä, tiedätkö, artisteille. joo, Niin sit jos sä menisit sellaiseen ja se olisikin ihan jotenkin tosi kiusallista ja sellaista, että sä et yhtään haluis kaikutella sen artistin kanssa sit kun te näette. jep, Niin sit menisikö se musiikkikin pilalle? niin et sä aina muistuttais niinku tavallaan sitä Niin. kokemusta, että ei hitto, että mä olin Afkuvat silloin tai jotain. Jep. Et voisiko olla? En tiedä. Niin. Joillakin No siis voi olla ja ihmisen nyt voi olla ihan mitä vaan syitä, että en mä edes odottanutkaan, että sieltä mitään valtavaa tulvaa tulee. Mutta aina kansii kokeilla. Jep. Joo, kyllä mä aika monesti, jos mä mietin, että kehtaanko mä sanoa tai tehdä jotain ja siinä ei oo niinku silleen varsinaisesti mitään pahaa siinä asiassa, niin kyllä mä sitten ennemmin niinku teen tai menen juttelemaan jollekin tai tällä. Jep. Jep. Ja mä oon niinku ite miettinyt itse asiassa yllättävän paljon viime aikoina sitä, että tavallaan me ollaan kaikki aikuisia ihmisiä, tai ketkä nyt on aikuisia, niin sitten just jos niinku ehdottaa jotain, niin on myös sit sen toisen ihmisen vastuulla sanoa, jos se ei vaikka halua tulla johonkin. Jep. En tiedä johonkin, mihin sä kutsut sen. Niin, et sit ei pitäisi liikaa stressaa, että mieluummin aina ehdottaa ja sit se olisikin niinku tosi harmi niin päin, että jos sä et oo sanonut jotain ja sitten toinen olisikin lähtenyt tai tällainen. Jep. Kyllä, mulla on just aika samanlainen ajattelutapa Joo. tuossakin systeemissä. Oliko sulla vielä joku kyssäri? Mulla oli joku, mutta mä en nyt enää muista. Okei. Joo. Oliko sulla? No siis mulla oli jotain, mä en kans muista mitä niitä oli nyt just. Mut ne on täällä kirjoitettuna. Musta tuntuu, että mä oon keskustelijana aika sellainen ja tää on nyt niinku aika jännä, että nyt sit niinku katsojatkin näkee ihan eri puolen, kun yleensä on vaan yksin videolla. Niin. Mutta keskustelijana musta tuntuu, että mä heitän kysymyksiä tosi silleen, että ihan
mä oon myös semmonen, että mä unohdan asiat, jos mä en kirjoita niitä ylös. Niin sen takia. Mulla on kyllä vähän sama. Joo. Mulla on, oot sä kalenteri-ihminen? No siis mun on pakko laittaa ne, jos mä haluan, että mä oon jossain silloin, kun pitää olla. Joo, ja just jotkut koulujutut. Joo. Jep. Joo. Tollaset on sellaisia, niinku, mulla ei kyllä pakko olla kaikki ylhäällä aina, kun muuten niinku, muuten unohtuu. Jep. Kyllä. Mulla on tämmönen ei niin basic kyssäri ja tämmönen vähän rennompi. Okei, antaa tulla. Kerro joku ei niin tavanomainen vinkki, mitä kivaa voi tehdä, jos on tylsää. Kuvata ASMR-videoita, aloittaa ASMR-kanavan. Niin. Mut se nyt tuli mieleen vaan siksi, koska me kuvataan tässä. Niin. Mut mitään muita vois olla. Toi voi olla aika vaikea, mutta Niin voi. Niin voi. Ei niin tavanomainen vinkki. Mikään olisi hyvä. Joku, jos tykkää jostain, niin kun mä itse tykkään kaikista ilmailujutuista, niin et menee johonkin paikkaan, missä voi bongailla jotain tällaista. Niin kun itse saattaisin mennä bongaan lentokoneita, niin sit jos sä vaikka tykkäisit junista, niin mene johonkin paikkaan, missä sä voit bongata erilaisia junia. no toi on kyllä itse asiassa ihan hauska. Tai sit jotenkin ihan vaikka käy katsomassa isoja laivoja satamassa tai jotain. Niin. Jos tietää, että jossakin on paljon tai on jotain tapahtumassa. Joo. Se on vähän sellaista, että lähtee niinku kotota pois, niin se on niinku kiva. Jep. Et jos on tylsää ja on vaan kotona, niin sit jää helposti silleen ihan sinne vaan. Jep. Ja sitten toi on sikälikin hauska, että niinku joku voi ehkä ajatella tosta idean tasolla, että mitä hauskaa siinä nyt sit voi olla. Mut sitten jos vaan menee ja antaa sille mahiksen, niin sitten sit voikin saada jonkun harrastuksen vaikka. Jep. Lentopongareille niin sellainen vinkki, että Flight Radarin tossa niin kun appissa on nykyään kameratoiminnallisuus, että kun joku menee niin kun taivaalla vaan lentää, niin sit sä pystyt kameralla osoittaa sitä ja sit se näyttää, että mistä se tulee, minne se menee. Okei. Niin. Mä en edes Mä tiedä tiedä, tämmöstä. onks muihin bongailujuttuihin samanlaisia, mutta Joo. toi on ollut kiva viime aikoina, kun mä tajusin, että täällä on tällainenkin. Aivan. Aika hauska. Onko sä sitten harrastanut tai tehnyt tota joskus sillä, että sä oot tykännyt bongailla jotain? No, mulla on se, että mä oon siis ollut lentäjäkoulussa vuoden verran, niin sitten se on ollut aina sellainen pienestä se oli niin kuin, että mä haluaisin aina olla lentäjä ja sitten mä pääsin sinne kouluun, mutta sitten se on ihan long story. Joo. Että mulla meni sitten medikaalia näin, että jouduin lopettaa, mutta niillä on aina niinku special place mun sydämessä, niin sit se on jäänyt sieltä, että aina on kiva mieli, kun kattelee vähän lentokoneita. Joo. Aivan. Mulla oli yhdessä vaiheessa, mulla oli tavoitteena, että mä kerään, mulla oli vaikka niinku Qatar Airwaysin lippis ja sit mulla on sellainen Panamin oppari tai sellainen kolitsi, niin mulla oli ajatuksena, että mä kerään kaikista niinku lentoyhtiöistä, millä mä niinku ikin tylin lennän tai tälleen niin jotain fanikamaa, mutta Aivan. sit mä totesin, että yleensä ne ei oo kovin laadukkaita ja muutenkin ehkä vähän vastuutonta niinku
myös saa niinku. käyttää. Joo. Ja mä oon viime aikoina yrittänyt niinku ihan vaan käydä jotenkin kävelyilläkin. Niinku ihan vaan, että jos tuntuu, että on ollut liikaa sisällä ja näin, niin menee vaan kävelylle, ettei tarvi mitään päämäärää, mutta Joo. silloinkin mä huomaan nopeasti, että tulee sellainen olo, että pitäisi mennä joku tietty lenkki tai tulee niinku tällainen. Jep. No mulla on vähän sama. Niinku, mulle tekee tosi paljon se, jos mä niinku vaan meen ulos, mutta välillä on tosi vaikea saada sitä jotenkin silti aikaiseksi. Joo, mä just itse asiassa mulla on nyt 8:00, kun jos nyt joku katsoo tätä johonkin muuhun aikaan, niin kello on 19.46 juuri NYT nyt, niin 8:00 mulla on menossa ajastettu video ulos ja sillä videolla mä puhun mun koirakuumeesta muun muassa. Okei. Nice. Niin, mä haluaisin siis makkarakoiran. Joo. Niin, yksi oikeasti iso syy, minkä takia koira olisi kiva, että sit on niinku pakko mennä ulos. Jep. Se on varmasti myös rankkaa, sit kun se on niinku oikeasti aina pakko. Mut sit kun tietää, että sit tulee itsellekin aina hyvä olo, kun on käynyt ulkona. Jep. Niin, Ja se päiväkin. varmasti tekisi hyvää. Jep. Ja päiväkin lähtee käyntiin, kun sillä on niinku pakko nousta ylös ja Jep. käydä ulkona edes niinku vähäsen. Jep. Yhdessä vaiheessa mä tein sitä, kun oli että oltiin paljon vielä etänä ja niin kun vältettiin ihmiskontakteja ja näin poispäin, niin silloin oli tosi paljon sitä vinkkiä, että käyn niinku feikki koulumatkalla jossain korttelin ympäri, niin mä yritin sitä kanssa ja se kyllä oli ihan kiva. Joo. Ai siis, mikä? Feikki? Feikki koulumatka? Feikki koulumatka tai työmatka. Okei. Tiedätkö, kun olit vaan etänä, niin sitten sun tavallaan päivään ei tuu sitä rytmiä, että sä lähet kotoa ja meet niinku työpaikalle tai kouluun. Ja ei tuu ulkoilua, koska sä oot vaan kotona, niin sitten helposti silleen työn ja vapaa-ajan niinku raja hämärtyy. Joo. Niin siihen annettiin vinkiksi, että käy just niinku korttelin ympäri kävelemässä sille ennen töitä ja niiden jälkeen tai ennen koulujuttuja ja niiden jälkeen niin, että Aivan. menee kouluun. No toi on kyllä hyvä. Niinku, Joo. tosi hyvä Se pointti toimii. myös. Joo. Sitä jaettiin silloin 2020 keväällä aika paljon. No mulla oli silleen ajatuksenakin, että jos meille vaan niinku tulee automaattisesti aiheita, niin kuin mä arvelin, että varmaan tulee, niin sitten en edes kysy suurinta osaa. Mutta ehkä tää mua kiinnostaa, että onko sulla jotain elämän ohjetta tai arvoja, mitkä auttaa sua selviä elämästä ja mitä haluaisit kertoa? Olipa aika diippi kysymys. Tää on ehkä klisee, mutta tää tulee ekana mieleen. Ja se on se, että kohtele muita niin kuin haluaisit ittees kohdeltavan. Tää on kunnon klisee, mutta... No mut siis toi on hyvä oikeesti. Ja sitten kun sä mietit sitä, niin se sopii tosi moneen eri tilanteeseen. Ja musta tuntuu, että ehkä niin kuin viime aikoina oikeasti sellainen tietynlainen itsekeskeisyys on kyllä noussut ihmisissä ja silleen julkisessa keskustelussa. Ehkä vaikea niin kuin pinpointata, että mistä sen huomaa tai mistä mulle tulee tällainen olo. Mut on jotenkin sellainen, että niin kuin voitaisko me välittää toisestamme vähän enemmän ja olla silleen niin kuin ihan vaikka välillä tuntuu, että käytöstavat on ihmisillä vähän hukassa. Esimerkiksi yksi päivä junassa järkytyin, kun mun viereen tuli niin kuin ihminen istuu ja sitten se alkoi sylkemään siihen junan lattialle. Okei. Ihan siis keskellä lattiaa mä vaan mietin, että niin kun ajatteliko toi yhtään, että jonkun pitää siivota se siitä. Ja kuin ällöttävää, että eiks vois ja joku tällainen, että vie roskat roskikseen, kun jonkun pitää siivota se kuitenkin siitä. Jep. Niin jotenkin tuntuu, että tollasta näkee aika paljon ja
niin sitä enemmän sä opetat sitä sun aivoille, että sun ei kohta enää edes tarvii mennä niinku ajattelemaan, että niinku sit tulee koko ajan tavallaan niinku helpompaa ja sit suakin todennäköisesti kohdellaan ehkä myös paremmin tai näin. Jep. Ja muutenkin se niinku levittää semmoista niinku hyvää. Jossa niinku ja jotenkin ihmissuhteisiin toi on yllättävän hyvä neuvo sit niinku loppujen lopuksi. Tavallaan jos sä mietit vaikka jotain, että pitäisikö mun kertoa tälle ihmiselle tää asia tai jotain tällaista. En mä osaa keksiä oikein mitään superhyvää esimerkkiä tähän, mutta sit sä voit miettiä, että onko tää sellainen asia, minkä mä haluaisin kuulla. Niin. There's your answer. Jep, kyllä. Ja sitten, no tietty, ei se kyllä päde ihan kaikkeen sit kuitenkaan, kun jotkut ihmiset on niinku tosi, no kun ihmisiä on niin erilaisia. Et sit taas toisaalta jotkut tykkää pitää sitä rakkaudella, että haistellaan toiselle ja tälleen. Mutta kuitenkin semmonen pelisilmä niinku siinä. Jep. Et ehkä niin kun, tavallaan pitää kyllä tiedostaa myös, että jos niin kun, teillä on tosi erilaiset luonteet ja sä tiedät, että se toinen ihminen tarvii niin kun erilaisia asioita kuin sä, niin silloin sä et ehkä aina voi miettiä vaan itses kautta, mutta Jep. se nyt oli ehkä se, joka tuli mieleen. Jep. Niin ja siis ehkä toi mun äskeinen kommentti ehkä pätee enemmän siihen, että jos sä et vielä tunne sitä toista ihmistä, niin sillä... Mut siis joo, kyllä kaikilla nyt varmaan joku semmonen peruskäsitys on Jep. siitä, että... Toivois ainakin. Niin, jep. Mut joo, toi juna-juttu on kyllä sellainen. Mä oon kertonut ton varmaan kaikille, kun mä niin järkytyin tosta, että miksi? Jep. Miksi tekisit noin julkisella? Oli kyllä. Mut niin, tästä asiasta piti vielä sanoa se, että tosi monesti se menee niinku käsi kädessä, että jos ihminen voi huonosti, niin sitä vaikeampi sen on miettiä niinku... Muita. Niin. Joo. Onko se sana nyt ehkä sitten tollain empaattinen, että niinku pystyy niinku kattoo... En mä nyt saakaan sanottua, mutta kuitenkin tää mistä puhutaan. Ei, musta tuntuu, että mä kyllä sanon ihan mitä sä tarkoitat. Että, Joo. et joo. Mut sit toisaalta myös se, että vähän välillä surettaa, että jos nää niin kun on kaikki silleen, itäs tuntuu, että on niinku kasvanut viime aikoina, niin jos tää kaikki kumpuu siitä, että ihmisellä on pahempi olla kuin aiemmin, niin sit se on ihan super huolestuttavaa. Niin on. Tää on ehkä vähän masentava aihe. On ehkä joo. Mä en tiedä, että... Tai siis niin, mulla on ainakin sellainen olo, että mun seuraajat tosi usein kyllä, että niin kun, ottaa kaikki aiheet tosi hyvin vastaan, mutta aina välillä just jos tulee jotain liian masentavaa mieleen aiheeksi, niin sit mä ite ehkä rajoitan sitä, vaikka seuraajat varmaan saattaisikin tykätä. Joo. Onko sulla semmoinen? Kyllä. Riippuu ehkä kuinka ahdistava se on se aihe tai silleen. No en mä nyt ehkä välttämättä. Tai no en mä tiedä, jos video, mitä mä oon alkanut tekee, jos se on alusta asti ja vähän niinku moodiltaan synkempi, niin ehkä mä sit voin jatkaa sitä ihan loppuun astikin. Mutta sit jos se lipuu synkkään ja sit mä oon silleen, että okei, ehkä nyt vaihdetaan jostain muusta. Kuitenkin haluu, että niin kun nää videot ois rentouttavia. Jep. Kyllä. Mutta joo, se oli kyllä ihan hyvä neuvo ja mun mielestä niinku, tai tommonen ohje niin sanotusti ja sitä tarvittais kyllä enemmän. Klassikko. Niinku, että ihmiset kiinnittäis siihen huomioon. Joo, klassinen ohje. Jep. Kyllä. Oli aika diippi kysymys. Joo. Mä monesti tykkään kysyä ihmisiltä diippejä. Onko sulla, nyt kun mietit tätä kysymystä jo, niin onko sulla jotain elämänohjetta valmiina mielessä?
kenestä sä, kenen kanssa oikeesti tykkää tolla ja Toi on hyvä. tälleen. Jep. Ja just niinku sitä itsevarmuutta siihen, että kun sä niinku tavallaan tiedät millainen sä oot, niin sitten uskallat myös olla sitä, niin se on tosi siisti. Jep, kyllä. Ja et niin kun, just että ehkä meillä on yhteiskunnassa jotenkin ehkä on sellainen pieni, että millainen persona on ihanne, että musta tuntuu, että työpaikoissa usein niin kun suositaan ehkä ekstrovertimpia. Mutta niin kun, jos siitä huolimatta uskaltaa olla ihan sitä mitä on, vaikka ei ole just sitä, mikä tuntuu, että on se kaikkein niin kun suosituin juttu. Niin. Jep. Joo. Kyllä mä jotenkin jaksan uskoa siihen, että se aina jollain tavalla palkitaan, kun uskaltaa olla. Ei se välttämättä niin kuin heti tapahdu, koska se voikin olla niin kuin jotain ihan muuta, mitä sä oot, niin kuin, minkälaisia ihmisiä sun ympärille on kertynyt. Se voi olla aluksi tosi vaikeatakin. Jep. Ja sitten saattaa joutua tekemään vaikeita ratkaisuja. Jep. Mutta niin kuin loppujen lopuksi kyllä päättyy hyvin, jos vaan uskaltaa. Jep. Joo, toikin on kyllä hyvä neuvo. Joo. Sä olit selkeästi miettinyt tätä enemmän, kun mä en tiennyt tätä etukäteen. Joo, kyllä mä oon aika paljon miettinyt just tota ja no monia muitakin juttuja, mutta se on semmonen, mikä on niinku muuttanut mun omaa elämää ainakin sillä mieluisaan suuntaan. Mut joo, jos me lopetellaan. Joo. Ja oli tosi kiva Niinpä. jutella ja Tosi vaihtaa erilaista. ajatuksia. Ja niin Jep. kun mulle tuli hetkittäin jopa sellainen olo, että mä katson vaan sun videota ja sitten just oli, että ai niin, että mun pitää vastata tähän. Niin, se oli just outoa, mitä mä sanoin alussakin. Ennen kuin me alettiin kuvaamaan. Että ai niin, munhan pitää niinku keskittyä silleen niinku jotenkin reagoimaan. Jep. Onko sulla muuten ihan nopea tähän loppuun? Onko sulla sellainen olo, että jos sä katsot paljon jonkun tekijän videoita, niin että sä tuntisit sen? No siis joo. Joo. Ja tavallaan sen takia tääkin on varmaan tosi erikoinen tilanne, koska me ollaan katsottu toistemme videoita. Joo. Ja sit tietää toisesta kuitenkin paljon, mutta ei oo suoraan Niin. silleen. Oh. Mut joo. Ehkä lopetellaan videota ja mua ainakin kiinnostaa. Mä luulen, että suakin kiinnostaa, että Joo. jos joku nyt katsoo tän loppuun asti, tää on varmaan sikapitkä, niin oliko hyvä konsepti, että tehdään tälleen yhdessä? Niin saa Joo. kommentoida. Joo, ehdottomasti. Sillä kyllä näitä varmasti on tän tyyppisiä, mutta ei näitä liian useasti ole tullut ainakaan mulle vastaan. Ei mullekaan, mutta ymmärtää sen, kun siinä on sit vaivaa niin kun tää tekninen setappi. Joo. Mut okei, eli jos me paketoidaan tää sit